moi mina olen pibuso olen kolme kumenta sismen podies ya olen koto isen yamarista mina usen pupua purama englandia ya sumia olen palmistunu ite insinorixi uli opistosa ya olen opiskelo sumia finance tutorila ya nutsen be usti piste usti totistot minula on pieni perehe minu perehe senkulu minu puoliso ja 2 poika olen nykyhetkillä mä asun Bangkokissa Thaimaassa minun oma perheeni kanssa olen äiti ja rakastan lapsia ja uskon että lapset ovat tulevaisuutemme sukupolvia siksi lasten kasvattaminen ja hoitaminen on erittäin tärkeä asia, joka meidän täytyy tehdä. Lasten pitäisi kehittää ja kasvaa sekä heidän mielin terveys että fyysinen terveys hyväksi. Siksi mä haluan opiskella teidän ammattikoulussanne lasten kasvattaminen, joka kiinnostaa minua. Minä aina mietin, että kun minulla on mahdollisuus, minä haluan elää maassa, jossa on rauhallisia ihmisiä, hyviä koulutuksia, raikas ilma ja monta kirjastoja. Siksi mä haluan opiskella ja elää Suomessa. Olen todella iloinen ja tyytyväinen, jos minä voin opiskella teidän ammattikoulussanne. Kiitos paljon.